Moi moi, ja entiset Teneriffan punkerot päätti nauhoittaa videopuhelua tänään. Maiju Punkero 1, minä olen Punkero 2, niin Marjut voi esittäytyä ensin ja kertoa punkerotarinansa. Moi, moi. Mä oon Kokkosen Marju, taikka Maiju. Ja joo, mä oon ollut aikamoinen punkero aina oikeastaan koko elämäni. Ja sittenhän se punkerousuus johti siihen, että jo 6 vai kohta 7 vuotta sitten niin lääkäri alkoi uhkaamaan mua, että nyt pitää antaa sulle sokerilääkkeitä ja kolesterolilääkkeitä. Ja mä nyt oon aina ollut tunnetusti aika lääkevastainen, niin joo, siinä se näkyy tuo kuva vuodelta 2016, muistaakseni, joo, 2016. Niin mä sanoin, että ei, että nyt mä en ala vielä mitään lääkkeitä syömään, että mä tuun tänne puolen vuoden päästä uudestaan ja mä hoidan tämän homman vähän toisella lailla. Ja lääkäri vähän nauriskeli siinä ja mä tiesin sen, että painoa pudottamalla niin sokeriarvot laskee ja varmasti kolesterolikin laskee ja kyllähän se tämmöistä jojoilua oli ollut mun elämä aika pitkäänkin jo, mutta ilman mitään pysyviä tuloksia. Mutta sitten siinä tuskissa, niin kun mä etsin jotain vaihtoehtoa, niin ihan niin kuin taivaan lahjana erään kollegan kautta sitten sain tietää tämmöisestä Metabolic Reset-ohjelmasta tai niin kuin aineenvaihdunnan tasapainotusohjelma. Ja mä olin niin kuin epätoivon, että ihan mikä tahansa, vaan mä tajusin, että yksin mä en selviä, mun täytyy pyytää apua. Ja niin mä sitten rupesin kokeilemaan. Ja yllätys oli aikamoinen, kun 3 viikon kuluttua niin paino oli lähtenyt 8,5 kiloa. Ja olo oli pirteä, olo oli niin kuin Duracell-puvulla, joka hyppii ja pomppii ja ei niin kuin minkäännäköistä väsymystä eikä muuta. Ja ei ollut nälkää ollenkaan. Ja oikeastaanhan mulle niin kuin selvitettiin, että tämä ei ole mikään laihdutusohjelma, mutta sen ohjelman sivuvaikutuksena paino putoaa, koska ensisijaisesti se on tämmöinen niin kuin myrkkyjen poisto-ohjelma, eli puhdistusohjelma. Mutta siinä häviää sitten tietysti sitä rasvaa, joka suojelee meitä elimiä niin kuin tavallaan niitä myrkyiltä, ja ne myrkyt on mennyt sinne rasvasolujen sisälle. No, mä en paljon näistä teknisistä yksityiskohdista niin kuin välittänyt. Mulle tärkeintä oli vaan se, että mun paino putoaa ja mun sokeriarvot muuttuu normaaliksi. Ja no, tähän resettiin tarvittiin siis tietynlainen ruokavalio ja sitten tämmöisiä soluravinteita, eli niitä perusaineita, perusravinteita, mitä meidän aineenvaihdunta vaatii ja ylipäätään meidän kroppa ja mihinkä meidän kroppa valmistui jo miljoonia vuosia sitten, joskus kivikaudella. Ja meidän aineenvaihdunta itse asiassa pelaa samoin periaattein, mutta niitä aineita ei saada sinne enää näitä perusravinteita samalla tavalla kuin joku kivikauden aikainen maiju. Eli silloin ei ollut punkeroita. Ja sen kuurin jälkeen sitten, niin ohjelman jälkeen, niin mä voin niin hyvin, että mä päätin, että okei, niin kauan kun mulla vaan järki pelaa ja muuta, niin näitä soluravinteita tulen käyttämään koko loppuelämäni. No, tästä ensimmäisestä kuvasta, minkä Juha näytti, niin siitä on tosiaan kulunut, nyt tulee 7 vuotta keväällä. Ja mä oon tehnyt sen kyllä tuossa välillä pari kertaa muutenkin, mutta nyt on taas semmoinen vaihe, että, ja nyt on joulupäivä juuri, eli hyvää joulua vielä kaikille, niin mulla tietenkin on tullut kaikenlaista joulujuhlaa vietettyä ja muuta, niin nyt tarvii tämmöistä puhdistusta, ja mä haluan pitää nyt vähän pidemmän kuurin, niin että mä pääsen todella näistä kaikista lopuistakin rasvoista vielä sitten eroon. Mutta mitäs Juha sulle tapahtui? Punkero numero 2, kerropas sinä. Nyt vaan ei kuulu sun ääntä, en tiedä, että kuuluuko se Punkero mukaan. 2, näin nyt alkaako No nyt kuulua vasta jo. kuuluu ääni, joo, nyt kuuluu Punkero ääni, joo. 2, laitoin mikrofonin pois, etten häiritse sua. Punkero 2 näytetään oikein nyt sitten Punkero 2 kanssa lähtöasemat. Tämä oli niin kuin silloin, kun toi Marjut näki mut niin kuin pitkän ajan jälkeen, kun ikinä meillä on aikaa tavata, vaikka samalla saaren Pässin kusen polttamalla saarella asutaan, niin tämmöinen läskipunkero olin silloin. Ja Marjut vähän sanoi, että nyt kannattaisi jotain tehdä asialle, ja aloinkin sitten niitä ravinteitakin niin kuin käyttää kyllä, koska ymmärsin kyllä sen jo, että
että me ei siitä ruuasta niin kuin saada kaikkea, ja jokuhan on silloin päin prinkkalaa, kun keho menee tuollaiseen kuntoon, että saat lihomaan yli laitojen, niin kuin, että jotain on väärin, se aineenvaihdunta menee sekaisin kaikkien niiden myrkkyjen kanssa, mitä tänä päivänä mitä on niin kuin kaikki nämä rasvat, sokerit, yleensyömiset, raskasmetallit, synteettiset makeutusaineet ja makuaineet ja elektromagneettinen säteily ja sitten se mikä se on, natriumglutamaatti ja kaikki nämä, niin se hidastaa sitä aineenvaihduntaa. Ja sen takia me lihotaan ja sitä vastaan niin ainoastaan niin pitää saada se keho toimimaan, mutta millä se lähtee toimimaan, niin se on oikeilla aineilla. Ja niitä ei enää ruoasta valitettavasti saa. Joten, joten Marjut puhu ja aloitin. Mua pelotti ihan hirveästi tämmöiset kuurit. Mä en ole ikinä ollut mikään semmoinen, että mun pitää jotain lähdytyskuuria alkaa tekemään, koska mä on niin mielestäni, niin kuin, että mä lipsun kaikesta ja pelkäsin niitä ruokien laittamisia. Pitää kotona laittaa kaikki sapuskat, paitsi että ei tarvitse, koska mä söin yllättävän paljon ravintolassa, mutta sitten mä oon ravintolassa sanonut, että nyt teet näin, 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 niin mä söin ravintolassakin ruokaa aika paljon. Siinä on kiellettyjä juttuja ja sitten on tosi paljon sallittuja juttuja, mutta se ei ole mikään nälkäkuuri. Ja mä pelkäsin sitä nälkää ja voi, että mä en kestä tämmöistä. Vaikka mä en ole mikään hirveä syöppö ikinä ollut loppujen lopuksi. Kaikki luulee, että mä oon syönyt niin kuin, isoja vateja ruokaa, mutta en mä ole koskaan syönyt. Mä oon syönyt tosi vähän. Mutta joo, se kuuri oli tosi helppo. Ainut vaikeus siinä oli se päätös mullakin, että mä aloitin sen tekemään. Ja mullahan on lähtenyt 30 kiloa pois. Niin kuin, että 30 kiloa sitten muutamassa vuodessa, mutta siinä resetissä niin mulla lähti 3 viikossa 10 kiloa ja sen jälkeen seuraavassa 3 viikossa 5 kiloa lisää. Plus sitten seuraavien kuukauden aikana lähti ne loput, että mulla lähti 30 kiloa. Niin kuin, että vautsi vaan. Ja kyllähän sen sitten voi arvata, mikä on olo, niin kuin, että 30 kiloa vähempään kuin on painoa, niin miltä tuntuu kävellä kadulla ja pistää vaikka vähän juoksuksi. No ajattelepa, kun se on 30 kiloa, niin se tarkoittaa, että se on 60 voipakettia, puolen kilon voipaketti. Sä niin, raahat joka päivä mukana. niin. Eli onhan se niinku ihan mieletön muutos. Ja sulle Ja meni, varmaan sulle meni ne energia veriarvot tuli, meni hyviksi. joo, Mullakin oli, energia tuli lisää. niin, mulla oli verenpainelääkkeet, ne on pois ja verenpaine pysyy ihan täysin normaalina koko ajan. Mulla oli silloin tällöin korvissa tinnutusta, se lähti pois. Mulla oli ruoka-aineallergioita ja sitten oli siitepölyallergioita. Bye bye, niillekin ei ole mitään niitä. Joskus sain näitä kihtikohtauksia, mikä on sellaisia, ymmärsit, kun luin kauhuissani netistä, että ne on em, mitä se on, happoja, jotka Joo. kiteytyy niin kuin tuonne verisuoniin, jossa erityisesti niin kuin varpaissa tai jossain. Mä ajattelin, että mulla on kusta päässä, mutta mulla sitä on varpaissa. Mutta se meni ohi sinne ja sitten mulla oli noita sappikohtauksia välillä, että ihan selkeästi sappitiehyissä on jotain kiviä tai jotain hiekkaa tai muuta, niin ne on täysin pois. Mä pääsin kaikesta tällaisesta eroon ja nukun ihan sika hyvin. Mäkin ymmärsin sen ravinnon merkityksen, niin kuin, että me ei enää saada siitä nykyruuasta. Se on niin surkea laatusta tänä päivänä, niin geenimodifikoitua, niin täynnä myrkkyjä, niitä just mitä mä luettelin äsken, niitä raskasmetalleja ja säilöntäaineita ja sitä. Niitä kun syö, niin ei me sieltä saada sitä, mihin ihmisen keho on luotu aikoinaan. Niin nyt mä oon käyttänyt sen jälkeen, kun mä tein sen resetin, siitä on 2 vuotta jo aikaa, niin mä oon käyttänyt joka päivä niitä ravinteita ja mä pysyn niin kuin ihan fitissä kunnossa. Ja puhdistuskuureja teen jonkunlaisia aina kerran vuodessa, joku puhdistus pitää. Kyllähän joulusiivo tehdään kotonakin, niin meikäläinen tekee sit sisäisen joulusiivoksen. Putkiremontti aina silloin tällöin kannattaa, että pysyy Kyllä. toisestakin Ja hyvässä. sitten siinä on sekin hyvä ongelma, tai hyvä puoli, että kun sä saat niitä ravinteita, niin sun immuniteetti pysyy kunnossa.
Ja nykyään, kun koko ajan kaikki valittaa näistä flunssista ja vaikka minkälaista flunssaa, vaikka minkä nimistä flunssaa, niin ei kyllä ole tarvinnut mitään semmoisia kärsiä, että niin kuin se vastustuskyky pysyy myöskin hyvänä. Ja just sitten, niin mulle jäi vielä kesken se, että kun mä sain tämän kuurin tehtyä ja menin sitten puolen vuoden päästä uudestaan lääkäriin, niin lääkäri ei voinut antaa mulle mitään, kun mun se verenkuva, mikä otettiin, niin siellä oli kaikki arvot täysin normaaleja. Sitten mä sanoin, että no niin, näitkö, että mä hoidin tämän homman nyt, niin Santa tietysti vielä nauratti vähän, ja sitten joo, no jatka vaan samaan tyyli. Ei kyllä kysynyt multa yhtään mitään, miten mä olin sen saavuttanut, mutta mulla ei ole mikä se olisi tässä verensokerilääkitystä, ei ole, eikä mitään kolesterolijuttuja enää, että kyllä niin kuin aivan upea juttu oli. Ja sehän tässä on niin kuin tarkoitus, kun tätä ikä alkaa karttua jo nyt, ja sitten näkee paljon ihmisiä, jotka on jo oman ikäisiä, niin niillä on niin paljon niitä terveysongelmia, että sit se vanhuus alkaa niin hän pelottaa, että apua, että onko toi munkin kohtalo, niin mulla on ainakin niin suuri motiivi siinä, että mä haluan pitää itteni kunnossa ja ainakin antaa keholle mahdollisuuden pitää itteensä kunnossa, koska se ei voi toimia optimaalisella tavalla, jos en mä anna sille sitä mahdollisuutta. Ja Mullekin selvisi se, että kun sanotaan, että ikään liittyviä sairauksia, niin eihän ne ollut ikään liittyviä, ne on siis ravintoon liittyviä sairauksia, koska mä pääsin kaikista niistä, mikä muka liittyy ikään. Okei, tuosta kihdistä sanotaan, että se on niin kuin elintaso, niin kuin, että rikkaiden tauti, niin kuin, muka, mutta en ikinä syönyt mitään katkarapuja, niin kuin, että en mä tykkäisi niistä, niin kuin, en mä, se vaan tuli, mutta ravinnosta se on kiinni täysin. Niin kuin, että nytkin mä syön oikeastaan aika lailla melkein samalla tavalla kuin mä söin ennen sitä resettiä, mutta mä oon puhdas, niin nyt voi syödä ja elää ihan normaalisti. On tiettyjä juttuja, mikä multa on jäänyt pois. Esimerkiksi niin kuin alkoholi mun ei tee mieli yhtään. Ja karkin puputtaminen ja semmoinen, en mä nyt ikinä ollut pullahiiri, mutta me suklaa, niin hyvin, hyvin harvoin ostan suklaata, jos joku tuo lahjaksi vaikka Suomesta patsarin sinistä, niin kyllä mä sen syön, mutta ei se niin hyvä ollut kuin ennen vanhaa. Ja sitten siinä on sekin, että kun sun keho on saanut jo kaiken sen, mitä se tarvii, niin sun ei tarvitse puputtaa. Kun se yleensä tulee just se puputus siitä, kun sä sanoit äsken, että sä et syönyt paljon ennenkään, vaikka sä olitkin aikamoinen punkeri, niin se johtuu vaan siitä, kun sitä välillä kuitenkin koko ajan ottaa jotain, kun sä yrität, niin kun se kroppa jotenkin pyytää kuitenkin jotain, se huutaa apua, kun sille ei ole niitä, niin sä lyöt sinne kroppaan niin kaiken näköistä, missä ei ole mitään ravintoa. Niin, siitä on ihan korviketta, puhdasta korviketta. Se on niin kuin korviketta, että nyt kun sä saat ne ravinteet ja keho on niin kuin ravittu, niin ei se pyydä, ei se tarvi sitä. Että sä syöt sen kerran pari päivässä, mikä on normaalia näin, niin se on. Ja tämä on hirveän hyvä tämä ruokavalio minusta tässä meidän resettiohjelmassa, että se on, sitä voi, ja niin kuin sä sanoit, niin ravintolasyöminen on ihan mahdollista. Kaikissa ravintoloissa on lihaa, on kalaa, on äyriäisiä, on vihanneksia. Ja salaatteja. Ja salaatteja niin, että siinä ei ole niin mikään ongelma. Että. Niin. Joo, ruokailu ei ollut mikään ongelma. En mä tiedä, onko meillä mitään muuta kerrottavaa tästä muuta kuin, että niin, että nyt me suunnitellaan sitä uutta että niin. Nyt joulun tässä. Mulla on Suomessa nyt jo joulupäivä ja mulla on myös pari kaveria, mitkä jo nyt on, yllätys, siinä on pari lihotuspäivää ja ne on nyt jo lihottamassa itteensä. No nyt on hyvät päivät lihottaa jouluna. Ja aloittaa resettiä, mutta tammikuussa aloittaa tosi monet niin kuin, haluaa laihtua ja muuta, niin tämä on niin kuin helppo tapa laihtua, mutta ei pelkästään laihtua, varsinkaan laihtua, vaan se on sivuvaikutuksena laihtuminen. Enimmäkseen se on sitä niin kuin terveydenhoitoa, niin kuin kehon ravitsemista ja puhdistamista. Puhdista ja ravitse, ja sitten lahjana tulee sitten ne ylimääräiset rasvasolut, poksahtelee siellä, niin ne menee pois, ja myrkyt lähtee sieltä pois kanssa, ja tulee parempi olo. Että semmoista. Eiköhän tämä ole tässä niin kuin tämä meidän viesti, jouluviesti. Joo, eli jos jotakin tämä jouluviesti kiinnostaa ja haluaa tulla meidän mukaan tähän tammikuussa ohjelmaan, niin ottakaapa yhteyttä. Niin, ottakaa yhteyttä meihin jompaa kumpaa, tai sitten jos tämä video menee niin kuin viraaliksi, kato, niin sitten siihen ihmiseen, joka jakaa sulle, niin kai sillä jotain tietoa kanssa on. Juuri, ja totta.
että Okei. joku kertoo sitten tarkemmat ohjeet. Ohjeitahan sitten on, että ei tarvitse sitä pelätä, että ihan tarkat ohjeet, mitä syödään ja mitä pitää ottaa ja mitä kellonaikaa ja kaikki ohjeet ja ruokaohjeet ja kaikki on, annostukset, kaikki on valmiina. Tulee ihan niin kuin Manulle aamiainen. Aivan, kyllä. No mukava oli jutella ja Joo, hyvää joulujatkoa kaikille ja toivottavasti tavataan. jees, okei. Soitellaan kas Maiju joku päivä. Jep, Näin. kiva. Jees, No. moi moi.